Tuoksuu ihan sika hyvälle. Ihan kauhean aika. Tehdään noita cheddar jalapeenoa. Täyskuitu, leipää, täysjyvä. Paprikaa. Tää jalapeenoa. Tää on puolikas. Näin päin. Läpää on tulisempaa, toi on mienompaa. Eikä tähän. Pistetään tähän. Se sinne. Tänään käytetään cheddaria ja mozzarellaa. Osa tonne joukkoon, osa siihen päälle. Et siinä on 10. Sitten vielä hajustoa. Laitetaan sitä noin 50. Tätä kananmunaa niissä leivissä ei ollut viimeksi, mutta nyt me laitetaan, kun mulla on isompi nälkä kuin viimeksi. Ja sit suolaa. Oho, nyt se levii niin. Me siirretään nää uuniin. Siinä nyt on, tuli uunista nyt ehkä joku 15 minuuttia siellä. Vaikka ei tykkäisi kauheasti tulisesta, niin se jotenkin se maku laimenee näissä. Se ei ole niin tulista, että jos haluaa oikeasti jotain tosi tulista, niin sitten mä suosittelen lisäämään sinne sitä tulisuutta vielä lisää.